Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 11. Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa, jossa tää meidän ensimmäinen kaveri ei nähtävästi tänään osaa kävellä, mutta joo tosiaan, tervetuloa seuraamaan jo itse asiassa tämän päivän toista Lego Indiana Jones jaksoa. Tän okei, nyt täytyy sanoa, että on ehkä vähän huono sanoa, että päivän toista Lego Indiana Jones jaksoa, koska tehän näette vasta seuraavana päivänä. Mutta mä tein tänään poikkeuksellisesti sillä tavalla, että nauhoittelin kaksi kappaletta videoita. Ja joo, tuossa saatiin nuo hevoset otettua ja nyt voidaan sitten lähteä eteenpäin. Viime kerralla me seikkailtiin tuolla sielujen kaivossa ja nyt on sitten tarkoitus lähteä metsästämään liiton arkki takaisin, joka meiltä pöllittiin. Joten lähdetään katsomaan, että miten se onnistuu. Marion vaihtoi tuossa katsinin aikana mystisesti vaatteet. Ei pähkäile sitä sen enempää, vaan mä hörppään vettä tässä välissä. Mulla on tällä kertaa tämmönen, onko tää nyt Marimekon kuppi? Antakaa anteeksi minun astia tuntemattomuuteni, mutta kuitenkin juon vettä tästä välillä. Täytyy olla hitusen verran kurkun kosteutu. Mä en tiedä mitä mä selitän. Täytyy olla vähän juotava, että jaksaa tuota. Tämän videon. Hei, tuolla oli tuo musta hattunen ukkoki. Hänhän poltti kätensä, mutta on oletettavasti kunnossa. Ja joo, mä siinä viime jaksossa keskityin aika vahvasti kommenttien lukemiseen, joita toki luetaan myös tällä kertaa. Mutta otetaan nyt vähän ekaksi noita päivän kuulumisia, koska musta tuntuu, että mä jätin ne viime kerralla tai viime videossa vähän vähemmälle. Eli siis jälleen on keskiviikko, kun mä tätä nauhoittelen, ja mulla meni kokonaisuutta ajatellen päivä oikein mainiosti. Ja tosiaan se nyt vielä, että te näette tämän videon niinku vasta torstaina, mutta joo, ehkä kaikki kuitenkin tajus sen. Mutta niin, mulla meni tänään päivä oikein mainiosti, heräilin ehkä vähän sen normaalia aikaisemmin, kerkisin jopa syödä aamupalaa, juoda kahvia. Sitten mulla oli uskonnon tunti, jonka mä tosin olin tehnyt jo etukäteen tehtävät, niin mä kerkisin olla yhden kaverini kanssa siinä aamusta, mikä oli oikein mainiota, oli mukavaa olla. Sitten sen jälkeen oli biologiaa. Sen jälkeen oli olisiko mulla ollut historiaa, jo ja sitten oli vielä äidinkielen tunti. Että ei tänään ei ollut kovin montaa tuntia. Tosiaan mä siis on lukiossa, niin meillä on 75 minuutin tunteja. Jos jollekulle kuulostaa tuo määrä vähäiseltä, niin ne on tosiaan vähän pidempiä, kuin peruskoulussa on 60 minuutin tai 45 minuutin oppitunteja. Toki jossain paikoissa saattaa olla myös 75 minuuttisia oppitunteja, mutta ainakin itse on käsittänyt, että ne on pääosin 45 tai 60 minuuttia, ainakin meillä oli. Ja mä en tiedä, onko tuo nyt vähän niinku rajojen ulkopuolella, koska jos on, niin me ollaan hyvin suurissa ongelmissa. Toivottavasti se tulee alas sieltä tuo auto. Mutta joo tosiaan, niin tänään oli jälleen kerran koulupäivä, niinku yleensäkin, ja musta tuntuu, että mulla oli tänään vähän ehkä, okei, sinne muuten pääsee hyvä. Mä säikehän, että jos tuo kaveri olisi jäänyt tuonne jumiin, niin mulla olisi käynyt tämän tason kanssa huonommin, mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että se siinä mielessä on aika ikä. Hei, nyt se tuli alas sieltä. No niin, hyvä. Mä katson sen vielä takaisin sinne. Okei, ei sentään. Mutta niin, tänään oli siinä mielessä kohtuu, että vaikka ei ollut kovin paljon tunteja, niin oli kyllä siis tosi paljon tekemistä mulla. Että mä olin ne uskonnon tehtävät tehnyt jo tosiaan aiemmin, mutta kirjoittamista ja pääasiassa ton uskonnon parissa. Mulla on tää jakso ollut koulussa nyt niinku tosi raskas. Mulla on ylin pelkkiä reaaliaineita ja sitten on tuo äidinkieli, jossa kirjoitetaan myös paljon, niin noita kirjoitustehtäviä on kyllä sitten ehdottomasti tullut tehtyä. Ja nyt kun ottaa huomioon, että on vielä tää etäopetus, niin ainakin musta tuntuu, että meillä on ollut vielä ihan niinku ekstra paljon kirjoitustehtäviä taas etäopetuksen aikana, mikä ei ole kovin kivaa. Kyllä ne opettajat niinku viime lukuvuoteen viime kevääseen verrattuna on huomattavasti parantanut sen kanssa, että ei ole enää ollut ehkä ihan niin paljon, koska viime vuonna oli ihan rehellisyyden nimissä liikaa tehtäviä. Ei riittänyt millään aika ja jaksamus tehdä niitä kaikkia kunnolla, eikä sitten tullut ehkä opittua samalla tavalla. Mutta joo, tosiaan kyllä tämä etäopiskelu, mä oon siis tosiaan Rovaniemellä lukiossa tällä hetkellä, ja täällä lukiot on nyt, tää nyt ei ole vielä virallista tietoa, joten ei kannata sitten yhtään minua, mikäli sanonkin väärin, eikä tämä asia näin toteudu, mutta aika varmaahan on nyt tosiaan se, että me ollaan vielä koeviikkoon saakka sitten etäopetuksessa, eli oltaisiin niinku ensi viikon torstaihin asti tämän videon julkaisusta, ja tarkemmin sanon tämän videon julkaisusta asti vielä viikko oltaisiin etäopetuksessa, mikä sinänsä on teille hyvä, koska mä oon luvannut, että mä nyt etäopetusaikana joka päivä uploadaan uuden videon, niin saatte vielä hetken aikaa tätä daily-uppaamista. Ja tosiaan, no toki koeviikolla voi olla vähän kevyempi toi aikataulu, mutta jos ei sitten koeviikkoa lasketa, niin mä todennäköisesti en tuu jatkamaan tätä daily-uppaamista.
enää sen pidemmälle, että kyllä tää, siis tää on ollut mukava kokeilu, mutta ei tää ole sellainen, jota mä tahtoisin tehdä tätä kokeilua pidempään. Se kuitenkin vie multa niin paljon tavallaan aikaa, kun mä joka päivä nauhoitan videon, niin kyllä mä sanon, että on helpointa, että pitää muutamia vapaapäiviäkin sitten viikossa. Tuskin se ketään haittaa, videoita kuitenkin on aina silloin tällöin tulossa, että en minä niitä mihinkään ole hävittämässä. Ja kuten tosiaan nyt noissa muissakin autotasoissa, niin mä varmaan hyvän tovin pyöriskelen vaan ympäriini täällä ennen sen enempää vielä tuhoilen noita autoja tai muuta vastaavaa, koska mulla on myös puhuttavaa tässä videossa. Mä ajattelin vähän, että tuosta etäopiskelusta voisi noin niinku yleensäkin pari sanaa sanoa. Mä siinä Kristallikallon valtakunnan, tai kun me pelattiin Kristallikallon valtakunta osa kolmosta, niin siellä oli se autotaso, niin mä siinä selittelinkin vähän etäopiskelusta, mutta ihan siltä varalta, että tässä nyt joudutaan vielä tulevaisuudessakin etäopiskeluun mahdollisesti, niin mä tahan kyllä antaa omia todella pitkälle kehittyneitä ja syvällisiä, no ei nyt ehkä niin syvällisiä, mutta kuitenkin omia näkemyksiäni etäopiskelusta. Vähän semmosia vinkkejä, että mitä mä oon itse tehnyt ja mitä tekin voisitte mahdollisesti harkita, että jaksatte. Koska ainakin itse tykkään siitä, että voi jakaa vähän omiakin vinkkejä, niin ei tarvitse sitten kaikkien mahdollisesti tehdä niitä samoja virheitä, joita on itselläkin aika reippaasti tullut tehtyä. Ja siis ehkä nyt ihan ensimmäisenä, mitä varmasti opettajatkin on teille kerenneet painottaa, mutta siis se, että pitäkää säännölliset rutiinit itsellänne. Menkää nukkumaan ihan normaalin aikaan, herätkää ajoissa, syökää aamupala, ja siis se mitä ei missään nimessä kannata tehdä, niin siis älkää tehkö niin, että jos teillä vaikka sanotaan alkaa tunti 8.30, niin että herätte 8.29 ja avaatte puhelimeen ja nukutte miitissä, tai mitä ikinä käyttäkää opiskelukanavana, ei, vaan siis herätkää normaalisti, syökää normaalisti, ja sitten yksi semmonen ihan niinku ehoton, minkä mä oon ite vasta aika lailla nyt ottanut käyttöön säännöllisesti, mutta jota aion kaikessa tulevissa etäopiskelujaksoissa käyttää, niin se, että siis käykää kävelemässä joku pieni aamulenkki. Ei tarvi olla välttämättä ihan sen koulumatkan pituinen, mutta kuitenkin se, että te käytte heti aamusta kävelemässä, niin se kyllä vaan virkistää siis ihan älyttömän paljon. Itelläkin tänään, kun tosiaan se kaveri, jota mä niin kuin kävin näkemässä, niin hänen piti ekaksi meille kävellä, niin siinä samalla mä kuuntelin uskonnossa totta kai miittiä siinä samalla. Ja mulla oli se miitti siellä koko ajan auki, mutta mä sitten en toki tehnyt niitä uskonnon hommia, koska mä olin tehnyt ne aiemmin, kuten sanottua. Mutta niin, että siis kyllä se auttoi mua heti sitten seuraavalla tunnilla varsinkin, kun oli käynyt kävelemässä, niin kyllä siis kyllä jaksoin paljon paremmin, voin sanoa sen. Ja oi, sai tuon pinkin kolikon tuosta, tai violetin kolikon, nyt voitte huudella värisokeudestani, pahoittelut. Ja mun mielestä täällä teltassa oli jo lisää noita violetteja kolikkoja. Ne on kyllä minun mielestä hienoja. Jonesilla ei ole mitään kulkupeliä. Mennään tällä, oliko tää Salah vai mikä tän kaverin nimi oli? Katsotaanpa, mä en muista mikä se oli. Oli se Salah. Tää on hauskasti nimetty henkilö. Mutta joo, tosiaan, se siitä etäopiskelusta, että pitäkää säännölliset rytmit, se on ihan ensiarvoisen tärkeä. Se tekee teidän oppimisesta niin paljon parempaa ja tehokkaampaa. Ja se on vaan mukavampaa, että ei väsytä koko ajan. Ja sitten toinen, niin siis oppitunneilla kun olette, niin monet nyt varmasti minä mukaan lukio on tehnyt sitä, että on siinä vähän pelaillut samalla, eikä ole tullut niinkään kuunneltua ehkä sitä tuntia, eikä tehtyä muistiinpanoja. Okei, siis se on toki totta, että läheskään kaikki ei opi muistiinpanojen avulla, mutta siis jos olette semmosia ihmisiä, että opitte muistiinpanojen avulla, niin tehkää niitä muistiinpanoja, se edes auttaa. Tuo nyt on toki ihan yleisestikin ajatellen. Tai yleisestikin koulua ajatellen hyvä asia, että käyttää muistiinpanoja vaikka oppimisvälineen, jos ne niin kuin oikeasti auttaa, mutta että kannattaa etäopetuksessa. Ja siis kaikkea sitä, mitä te olette hyödyntäneet myös lähiopetuksessa, niin hyödyntäkää myös etänä. Se, siis eihän siinä oikeastaan muuta eroa ole kuin se, että opetuspaikka muuttuu sinne omaan huoneeseen tai kotiin, ja sitten, että opettaja ei ole siinä liveenä. Ja tosiaan tuosta opiskelupaikasta on siis, tai tilasta, on kyllä vielä niin kuin sen verran sanottava, että siis mikäli vaan mahdollista, niin älkää opiskelko omassa huoneessa tai missään muussakaan sellaisessa tilassa, jossa te vapaa-ajalla vietätte paljon aikaa. Koska jos te opiskelette niin kuin omassa huoneessa ja olette siellä sitten heti vapaa-ajalla, niin siinä ei pääse syntymään semmoista niin kuin selkeää ajatuksellista eroa, että hei, mulla on nyt koulua, ja sitten kun te olette vaikka keittiössä, jos opiskelette, niin että hei, mä oon nyt vapaa-ajalla. Se on itselläkin auttanut paljon, että mä nykyään roudaan tuon mun läppärin aina alakertaan ja opiskelen siellä samalla, kun hyrpii jotain kahvia tai vastaavaa. Että se on paljon parempi, ja nyt sitten kun huoneessani tietää, että ei tarvitse koulujuttuista enää sen enempää välittää. Tai okei, sinänsä toi mun esimerkki ei ole ehkä mikään maailman paras, koska mä itse kyllä joka tapauksessa teen kouluhommia myös vapaa-ajalla.
Ja sitten se, että jaksaa kysyä opettajalta, jaksaa olla tavallaan samalla tavalla innostunut kuin aina ennenkin. Eihän se helppoa ole, mutta se auttaa. Ja jos teillä on jotain niin kuin mukavia etäopetustipsejä, joita tahtoisitte muille katsojille jakaa, niin pistäkää ehdottomasti tuonne videon kommenttikenttään, voidaan siellä sitten keskustella niistä. Mie otan tosi mieluusti itsekin vinkkejä vastaan, ja mikäli joku noista mun vinkkeistä kuulostaa teidän mielestä aivan surkealta, niin siitäkin saa kommentoida. Ennen kuin vaihdetaan aihetta, niin me hörppään vettä. Ja siitä tuli muuten tuhottua myös ensimmäinen kierros noita autoja. Nyt meidän pitäisi saada justiinsa noita lava-autoja myös itsellenikin, koska näillä pikkumasinoilla ei tehdä mitään noita suurkokoisia lava-autoja vasta. Hei, hevonen on herännyt hengestä. Tai mä en tiedä, pomppasinko mä sillä koskaan edes tuonne tuota rotkoon, mutta ainakin se nyt on tuossa. Mä vielä nuo lava-autot just tämän takia. Ahaa, en tiedä mitä tuossa tapahtuu. Mä ajattelin, että no nyt mä putoan, mutta sitten tuo auto respawnasi, mä kerkesinkin ihan mainiosti tuota vielä pelastaa itseni, mutta joo, etitään tuommoinen lava-auto, niin voidaan sitten teloa kaikki ohikulkevat vastustajat. Siinä muun muassa on semmoinen, mä toivon, että mä yllän tuonne, hyvä. Tässä on kyllä nämä hyppymatkat tuota aika huomattavan korkeat, joten no ei anna sen häiritä kuitenkaan. Mä itse asiassa tykin tuota autoa mieluummin tuolta peräosasta päin, niin päästään sitten helpommin tekemään siihen damakea. Se mikä voisi myös olla avullista, niin jos mä pääsisin pois täältä kivetykseltä, no niin pääsin mä tuhan yhden tuommoisen lava-auton ja otetaan sen jälkeen kommentit kehiin. Mä haluan nimittäin kokeilla tämmöistä lähetymistapaa, että mä työnnän sen tuonne tuota alas täältä. Mä toivon, että se on vielä semmoisessa kohdassa, että mä pystyn sen tekemään. Mä pystyn, jos mä vaan kerkeän. Okei, se ei kyllä ole työntymässä yhtään mihinkään. Ja tosiaan sehän näissä on, että noi pitää niinku kyljestä päin tuhota nuo autot, niin ne hajoaa mahdollisimman hyvin ja helposti. Mutta joo, siitä saatiin yksi tuommoinen tuhottu, ja nyt kuten mä lupasin, niin otetaan niitä kommentteja. Mä pistän hetkeksi paussille, niin voidaan keskittyä oikein näiden lukemiseen. Norppa 11 kommentoi ekana, että odotin tätä videota koko päivän, ja insta klikkasin, kun huomasin. Se on kiva, että video helpasi. Ja sitten mä puhuin viime jaksossa siitä mun tuota liiton arkkitutkielmasta, niin Norppa oli myös sanonut, että se kiinnostaisi nähdä. Ja sitten tuota, Joman Deemus oli sanonut tuosta kamerasta, että eihän sen puuttuminen nyt ihan hirveästi ainakaan häntä häirinnyt, mutta että se on semmoinen kiva lisä, mutta epäkollinen. Ja sitten mä olin jossain kohden onnistunut sanomaan tätä aluetta Shanghaiksi, mutta joo, me ollaan ehkä oikeasti Egyptissä. Minun maantieto ei koskaan ole ollut mitään parasta. Ekku Karkki oli kysynyt useammankin kysymyksen. Ekana hän sanoi, että ajattelin hankkia jonkun Lego-pelin, niin olisiko jotain suosituksia. Siihen olinkin jo vastannut, että Legosti Undercover, se on ehdottomasti siis kaikkein paras Lego-peli, joka on julkaistu yhä tänäkään päivänä. Ja sitten Ekku Karkki kysyi myös, että tykkäänkö mie leipua. Ja kyllä, leipominen on mukavaa, tykkään. Tuosta Undercoverista puheen ollen Werneri Väärällä oli kysynyt, että tekisinkö mie joskus läpipeluun siitä, mahdollisesti. Ja sama kaikkien muiden läpipelukysymysten kanssa. Mestari Spitta kommentoi jälleen kerran, että tämä oli hyvä video, ja kysyi, että mikä on mun suosikki Harry Potter-elokuva, jos siis niitä olen katsonut. Ja joo, oon kattonut Harry Potter-elokuvia, oon kattonut kaikki ja lukenut kaikki kirjatkin. Ja mun mielestä ykkönen on paras, koska se on kaikkein eniten klassikko. Azkabanin vanki, eli Harry Potter 3, on myös mukava. Sitten Gonkki oli kysynyt, että onko mulla suunnitelmia lukion jälkeen. Kiinnostaisi, kun puhuit, että tykkää tehdä tekstejä. Kuulin myös jostain, että sulla on blogi, mutta on saattunut ymmärtää väärin. Ja joo, tuota, mie paneudun tuohon kommenttiin vähän sen pidemmin tässä seuraavaksi. Hörpätään vettä. Ja itse asiassa muuten nyt kun mä katson tätä kelloa, niin ajellaanpa tää auto tuossa nopeammin lävitte tästä, koska mulla on ajatuksena, että mä vetäisin vielä sen viimeisenkin tason. No toki, eihän se haittaa, jos video joskus vähän menee pidemmäksi. Menepä sinne rotkoon. No ei mennyt, mä ajattelin, että mä olisin peruuttanut sen tuonne. Mä nimittäin haluan tehdä sillä tavalla, että mä työnnän auton tuonne, kun nuo tekevät vastustajatkin minulle samalla tavalla, ja se ei ollut kovin kivaa. Ja vieläkö meille tulee yksi veivillinen auto, ja joo, tuleehan meille. Ai niin, nyt tulee näitä 1000 panssaroituja tuota pikkuautoja. Ne tosin menee tällä rekalla aika helposti. Ei ole kovin montaa lyöntiä, niin ne tuhoutuu. Mutta joo, niin meikäläisen jatko-opintosuunnitelmasta. Eli siis, kuten mä oon useamman kerran sanonut, niin mä opiskelen siis tällä hetkellä lukiossa Rovaniemellä. Opiskelen toista vuotta ja käyn lukion 3 vuoteen. Mulla on ensi vuoden syksynä, tai seuraavana syksynä on ensimmäiset tuota YO-kirjoitukset, kirjoitan silloin ruotsin ja uskonnon, ja tuota, sitten mulla on keväällä viimeiset, kirjoitan silloin äidinkielen, lyhyen matikan, pitkän englannin, historian ja mikäs mulla on vielä yksi aihe, oppiaine. Siis mitä mulla on kaiken kaikkiaan, ruotti, uskonto, äikkä, matikka, ruotsi, uskonto, äikkä, matikka, historia, ja minkähän oleellisemmin, englanti, joo, siinä oli ne kaikki siinä.
Joo. Tää on hyvä, kun mä enää itekään muista, mitä mä oon sanonut. Mä nyt kyllä vaihdoin autoa, mutta tää on vähemmän tuhoutunut, ei haittaa. Joo joo, hei, nyt tuota, meidän pitää tehdä vähän sen damakea tähän autoon, joka kuskaa tätä liiton arkkia täällä. Se meinas jäädä tuonne jumiin. Tuhouduppa siitä. Ja sitten kun me ollaan tehty siihen tarpeeksi damakea, niin mun muistaakseni me päästään ajamaankin sille, jos mä nyt vielä yhden osuman siihen jostain saisin. Tässä pelissä on aina välillä vähän hankalaa se, kun ei tuota tiedä, että mistä tuo auto tai damakea. Joko se nyt otti tarpeeksi? Joo, me saatiin se haltuun ja nyt päästään sitten jatkamaan eteenpäin. Ei muuten päästäkään, apua, mä unohin. Nyt kun meillä on tää liiton arkki hallussa, niin meidän pitää vielä tuhota tuo iso pääjehun auto. Mutta aina niistä jatko-opintosuunnitelmasta, anteeksi. Eli tosiaan nyt sitten kun mä lukiosta ensi vuonna valmistun, niin mä todennäköisesti pidän välivuoden ekaksi. Ja menen asepalvelukseen siinä välissä. Hirveän kuulostaa muuten pelottavalta. Mutta sen jälkeen mulla olisi sitten idean, että... Ja siis mä nyt heti niin kuin lukion jälkeen haen tuota varmaankin Oulun yliopistoon. Ja haen suomen kieltä opiskelemaan. Suomen kieltä ja kirjallisuutta. Suomen kieltä varmaankin pääaineena. Eli tosiaan tavoitteena olisi, että yliopistoon menen ja sieltä sitten aikanaan valmistun suomen kielen, mikä ikinä se tutkinto onkaan. Tää suomen kielen ja kulttuurin, ja nyt onkaan tää tutkinto. Ja sitten sen jälkeen, kun joskus yliopistosta valmistuin, niin että pääsisin äidinkielen opettajaksi. Ja tosiaan se on mun tapauksessa tavallaan vähän ikävää, että siis mähän täällä Rovaniemellä asun. Ja mä oon siis aina tykännyt tästä Rovaniemestä paikkana ihan hitsin paljon. En tahtois mihinkään muuttaa, mutta koska Rovaniemellä ei pysty lukemaan suomen kieltä ja kirjallisuutta, niin täytyy mennä Ouluun sitä varten. Se ei ole onneksi kovin kaukana, niin ei sinänsä haittaa. Otetaan taas vettä tähän väliin. Mutta että joo, tosiaan, siis se voi tulla monelle itsessä aika yllätyksellä, että mä oon aina tykännyt hyvin paljon suomen kielestä, ja kirjallisuus on alkanut nyt lukioaikana erityisesti kiinnostamaan paljon, ja samoin myös tuo suomen kieli. Ja äikän opettaja ihan vaan siksi, koska mä oon kokenut aina, että mä osaan ihan puhua, ja mä oon myös semmonen ihminen, että osaan tarvittaessa opettaa, on saanut siitä useasti hyvää palautettakin. Ja suomen kieli vaan kiinnostaa ja kirjallisuus on ihanaa, niin miksipä ei sitten menisi opiskelemaan niitä kahta ainetta kerta, se on yliopistossa mahdollista. Ja tosiaan, mikäli saisin nyt valita, niin tulisin kyllä tänne Rovaniemelle takaisin opettajaksi. Että en halua poistua täältä enemmäksi aikaa, kun on pakko. Mutta joo, hypätään laivaan ja lähdetään katsomaan, mitä liiton arkille tapahtuu. Ja tuossa olikin muuta aika hauska, että tuo niinku katsiini alkoi tavallaan heti tuon hyppäämisen jälkeen samasta kohdasta. Mutta joo, täällä tuota sukellusvene uhkaa räjäyttää meidät, ellei me seurata sitä. Ja nyt meidän pitää sitten lähteä eteenpäin katselemaan, että... Mihin liiton arkki oikein viedään. Ja se tosiaan viedään tämmöselle ihan pahuksen pienen näköiselle saarelle. Ja nostetaan pois täältä. Tässäkin on muuten vedetty niinku siihen itse tuota. Jos katsotaan itse siihen elokuvaan nähden, niin tässä on vedetty ihan hirveästi mutkia suoraksi. Mutta joo, lähdetään katsomaan, mitä liiton arkille tapahtuu. Eli tosiaan tämähän on kristinuskon tämmöinen mystinen arvoesine. Liiton arkki on siis Raamatun mukaan se arkku, jossa Mooses sai Jumalalta 10 käskyä Siinain vuorella. Näistä taikavoimista ei ole sitten puhuttu sen enempää. Ja mä en siinä omassa tutkielmassa itse asiassa perehtynytkään näihin liiton arkin oletuihin voimiin. Mutta tää tanssitsydeemi on täysin keksittyä ja ihanaa Lego-pelihuumoria. Tää tuota on katolilainen pappi, joka vetää tämmöstä uskonnollista seremoniaa, niin lähtee kun dance movesit kaikilta. Mutta joo... Nyt tapahtuukin sitten jotain ihmeitä. Jones sille, että Marion et rupea tanssimaan. Ja tuota, mä oon aina tykännyt tästä tuota versiosta, että nyt tää pappi vetääkin yhtäkkiä ylikierroksille ja muuttuu tämmöseksi... Mikäli onkaan hirviöksi. Eli siinä oikeassa elokuvassahan tapahtuu sillä tavalla, että... Tavallaan siis se tarina siinä taustalla on se, että Jumalan voimat ovat... Tai että Jumala on sitä vastaan, että täällä avataan tää liiton arkki. Ja se kostaa näille sillä tavalla, että se vaan niinku sulattaa kaikki. Onkohan se, mä en oo itse asiassa ihan sata varma, että kuvataanko se, että se on niinku pyhä henki, joka siinä tuota tulee ja hävittää nää kaikki. Tässä on kunnon tämmösiä uskonnollisia teemojakin tässä elokuvassa, mutta uskonto on kans toinen semmonen oppiaine, joka mua on siis kiinnostanut tosi paljon. Ja mä oon myös pohtinut, että varmaan tulen tuota teologiaa, eli uskontoa, tai siis... Teologia ja uskontotiede on kaksi eri asiaa, mutta siis kuitenkin, että tämmöistä siis uskonnon opiskeleminen yliopistossa voi hyvinkin olla, että haluan tuota teologiaa opiskella. Se on erittäin mielenkiintoista. Ja tässä on nyt tosiaan tämmöinen, että kuten näittekin, niin tuo säde, joka tuolla on, niin tekee minuun aika ikävää damakea. Mutta sitten kun me otetaan tuommoinen tynnyri ja lähdetään sen turvin tuota
tämä... Niin apua, sori, nyt mä sekoitan mitä mä oon sanomassa. Kun me otetaan tynnyri, niin me päästään tuota pakoon näitä säteitä. Ja siis mä muistan, että tätä kohtaa mä vihasin pienenä, koska mä pelasin tätä Wiillä, ja oli ehkä maailman epätarkinta yrittää saada tuota... saada laskettua tää palikka oikealle kohdalle. Ja tässä on tosi minun mielestä ahdistava tää musiikki tässä tasossa. Mie en oo koskaan tykännyt siitä. En yhtään. Mutta tääkin on niinku siis tää Jones 1 on aina kiinnostanut mua elokuvana sen takia, koska tosiaan just tässä on näitä uskonnollisia teemoja. Ja uskonto on, kuten sanottua, niin semmonen oppiaine, josta mie on aina tykännyt. Ja nyt me tosiaan rakennetaan tämmönen peili, jonka avulla me kimmotetaan tätä laaseria takaisin päin tuota ukkoa. Ja se tekee damakea tuommoseen tukeboksiin, kaiuttimeen. Mie en tässä edes tiedä, että mikä tuo vekotin on olevinaan. Mutta hei, vielä viimeiset kommentit. Niitä oli tullut muutama lisää tänne. Toppurainen 123 oli kysynyt, että soitanko mie jotain soitinta, ja jos soitan, niin mitä? En soita muuta kuin suutani ja ovikelloa tarvittaessa. Sakke22 kysyy, että mikä on mun lemppari miljoonan kolikon kenttä tässä pelissä? Ja lemppari miljoonan kolikon kenttää mie en osaa itsessä etukäteen edes sanoa. Mä oon kyllä pelannut ne kaikki, mutta ne on aika samanlaisia, niin ei oo mitään yhtä tiettyä, joka olisi ylitse muiden, ainakaan mie en muista. Varmasti on semmosia, joista mie pidän vähemmän ja semmosia, joista mie pidän enemmän, mutta niihin päästään sitten backtrack-käysvaiheessa. Ja ei, että siis, silloin kun mä nauhoitin sitä viime videota, niin musta tuntui, että mie olin ihan kauhean väsynyt, mutta nyt mulla on sitten tullut hirveästi niin kuin lisää energiaa. Ja tämänkin videon mä tosiaan, nyt kun mä muuten rupesin miettimään, hyi kauhea mä oon nauhoittanut pitkään, koska siis mä nauhoitan näitä videoita tällä kertaa vähän isommalla bitrateillä, eli korkeampi laatuisena siis teille kuin yleensä. Mun ei pitänyt vaihtaa tuohon Jonesiin. Apua, nyt mä vähän menetin rahaa tuosta, mutta ei se nyt niin justiinsa ole. Mutta että tosiaan, mie nauhoitan näitä videoita vähän korkeammalla kuvanlaadulla kuin yleensä, ja se on siinä mielessä ongelmallista, että ne vie varmaan tuplasti enemmän tilaa. Että mun täytyy vähän katsoa, mitä mä teen näiden materiaalien kanssa. Mähän on tähän mennessä säilyttänyt mun jokaisen videon kaikki materiaalit, mutta olettaen, että mulla loppuu oikeasti kohta myös tuolta ulkoiselta kovalevyltä tilaa, jonka mä näitä videoita varten ostin, niin mun täytyy hyvin todennäköisesti poistaa sieltä jotain, koska mä en pysty pitämään kaikkia. Mulla ei vaan yksinkertaisesti riitä mun koneella muisti. Ja siis mun niinku koneen sisäisissä kovalevyissä ei oo enää aikoihin riittänyt muisti. Että sen takia mä hommasinkin sen tuota ulkoisen kovalevyn. Ja nyt työnnetään vielä toinen tämmönen, mikä tää nyt onkaan. Peili tuota päin. Ja saadaan tehtyä vähän lisää damagea. Ja nyt tuo on pelottavan näköinen ukkeli on jo niin lähellä, että me päästään seisomaan tuon jukeboksin päälle ja mahdollisesti nostettua vielä viimeinen peili. Mä toivon, että tuo Jones osaa tulla tuolta automaattisesti, koska jos se ei osaa, niin mä oon vähän enemmän ongelmissa. Ja mä en nimittäin jaksais alkaa vaihtamaan siihen. Pysyyköhän tää Marion tässä sen aikaa, jos mä kävelytän tän Jonesin tänne? Se on aina tän tuota tekoälyn kanssa hitusen verran ongelmallista, kun ei tiedä, että tahtoako tuo kakkospelaaja tehdä, mitä sen pitää. Nyt ei kyllä poistuta tynnyristä, vaan nostetaan vaan viimeinen peili ja katsotaan, mitä tapahtuu kristallikallon valtakunnan kanssa. Tää kaveri sai sen verran sähköä päällensä, että ei käynyt hyvin ja liiton arkki sulkeutui. Oikeastihan siinä elokuvassa nämä kaikki nousee, en minä tiedä minkä johdosta tuonne taivaaseen päin, että saa nähdä sitten mitä niille kävi. Että tätä pölyä ei ollut, mutta nyt tuota, me itse asiassa kerrottiinkin pelaa se tuota kristallikallon valtakunta, niin tää on nyt se sama Area 50 vaan, jonne tää arkku lukitaan hyvin porakoneen kanssa. Ja tää on muuten se sama ukkeli, joka oli siinä ihan ekassa tasossa meidän kaverina. Ja sitten otetaan trukki ja viedään se piiloon Area 51ille. Tää on tätä Indiana Jonesia. Tää oli muuten siinä ihan oikeassakin elokuvassa, että se vietiin tänne Area 51ille piiloon. Eli mikäli Indiana Jonesin on uskominen, niin liiton arkin viimeinen paikka onkin alue 51. Siihen saa toki kukanikin uskoa, miten haluaa. Mutta no joo, ei siitä sen enempää. Ja hei, me saatiin nyt kadonneen aarteen metsästäjät lävitte. Tää oli mukava episodi. Skippaillaan turhat lopputekstit ja 11.9%. Eli ei käytännössä mitään olla päästy tätä peli vielä läpi. Mutta se ei haittaa, koska meillä on monta episodia jäljellä, josta meille taitaakin aueta seuraava. Meille aukeaa Huomion temppeli, jossa on vanha kunnon Club Obi-Wan, semmonen Star Wars-viittaus. Mutta hei tuota, tässä välissä ei mulla enää muuta. Kiva, että katsoitte tämän jakson Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta. Mikäli piditte, niin jättäkää tykkäys ja jakakaa kaverille, jos hekin pitävät ja pälä, te tiedätte, miten tää toimii. Mutta nyt ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, me olin Lauri, me nähdään silloin. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!